allekirjoittanut, että toimenpideohjelma eli toteutumat, mitkä on tämmöisiä käytiinkin läpi, ne on hyviä. Tämä sisältömuutos on se asia, mitä me emme tule hyväksyä, emmekä voi hyväksyä. Ja tämä on merkillistä miettiä valtuutettuna sitä, että jos kunnanhallitus on käsitellyt 6.4., kun se tuli sieltä tasapainottamistyöryhmästä, missä myöskin itse istuin, niin kunnan valtuustolle, jolla ei ollut tietoa, että se oli myöskin, että sitä oli niin radikaalisti sitä sisältöä muutettu. Mä en puhu nyt ollenkaan toimenpideohjelmasta, vaan sisältöä. Kun Eero Laistela kirjoittaa minulle 16.4. ja tästä voi kuka tahansa sitten tulla katsoa tämän. Kun kysyin häneltä 16.4., kun huomasimme, että sitä sisältöä oli niin radikaalisti muutettu, että näetkö, että tämä muunnettu teksti vastaa vieläkin sinun näkemyksiäsi ja oliko tietoinen näistä muutoksista, niin tohtori Laistela vastaa. Joskus asia menee niin, että renki painaa pään kumaraan, jos uskoo, että sillä voitetaan jotain. En tietenkään ole tottunut tällaisiin muutoksiin, mutta kunnan toivomani edun nimissä, kuten sanoin sinulle valtuustossa, annoin nimeni olla paperissa. En ole toden puhuakseni edes katsonut kaikkia muutoksia, mutta joistakin olin kuullut. Niin tämä on mun mielestä aivan häkellyttävä asia, tämä sisältömuutos. Mä en puhu ollenkaan toimenpideohjelmasta, koska mä koen, että nämä on ihan ristiriidassa keskenään.